eli me ei nyt muista tähän videon kuvaan minkäänlaista introa, mutta siis lähdettiin kalaan tässä Turun saaristossa sijaitsevasta mökistä, ja reissun tavoite pääasiassa oli siis pyytää haukea. Pidemmittä puheitta, nauttikaa videosta. Tokalla lähtee. Se olisi tässä meidän källispotille. Nimi tulee siitä, kun se tulee ihan perkeleesti kalaa. Tänään tuli viimeksi 4 kiloa. Niin. Eli spotti mihin mennään, tuli 4-kiloinen hauki tänään sieltä, että... Tuonne jonnekin. Pitää blurraa päin, muuten ei voi näyttää sellaista. Sieltä Salonen mestari. Ei kai se haittaa mikään. Ja tämmönen välimekanismi pistän tähän moottorin kiinnikkeisiin, mitä näitä onkaan ankkuri, mutta hyvin se toimii tässä. Elikkä sitä lähdetään tämmösellä kallaa. Tuossa näkyy. Hyvä uisti. Tullut monta kalaa. Tämmönen välimekanismi pistän tähän moottorin kiinnikkeisiin, mitä näitä on. Haetaan heittoa tästä sitten. No. Eikö tää anglaa tässä vitun paskan päällä? Ja tää on siis niinku me tehdään myös huomenna tähän lisäosaa. Tän kello on nyt 9, miten kello onkaan. Mulla kävi kala. Mulla on kala. Joo. Näkyy klipis varmaan kivasti. Sieltä tuli ensimmäinen. Ei mikään hirveen massiivinen monsteri. Mutta tämähän on haaville ollaan tehty viritelmä, kun meni vähän rikki Tuli tänään tosiaan se 4 kiloinen. Ja samasta paikasta tuli tällainen 4-kiloinen hauki. Oli meikä tää... Joo. Tuossa pintassa toi. Oho. Siis siinä on vähän potkua kyllä. Mä haluaisin tietää minkä kokoinen se on. Sama. Onkohan tää iso muuta? Ei tää kyllä... Ei oo pintaa. Äsken niitä melkein. Se vittu se vetää eikä se meidän ankkuria muuta. Oi saatana. Tää voi olla itse aika iso. Mä annan sen tuuden niin paljon kuin haluaa. Mä haluan nähdä tää osuus. Saadaanko se haavi, kun meillä on vähän pieni haavi tosiaan. Tää on muuten ihan iso. Jos on näin paljon taistelua tästä, laittaa sitten voimaa taas. Missä vittu se on? Onko se edes hauki? Onko tää joku muu kala? Kampala. Onko kuha? Tää kyllä vetää niinku, mä en näe tätä kertakaan vielä. Mä näin sen vähän. Tää kyllä vetää. Laita jarru tiukemmalla. Joo. Tuolla on se katsotaan pintaan. Tää kyllä vetää ihan saatanasti. No siis, se on aika vitun iso taas. Otetaanko suoraan tohon vitu, ettei laiteta haavi. No kyllä se siinä pysyy. No siis ei se niin iso kuin oli. Ei se niin iso. Ihan kiitettävän kokoinen. Joo. Semmonen. 3 puokkia ehkä. Tätä on kuitenkin painavia. 3,6. Iso jöllä. Kuten tästä kalasta saatoimme huomata, kala oli ihan hyvän kokoinen, mutta meillähän on ihan saatanan pieni vene. Meillä on, joka kallistuu kun menee tuonne. Niin jos siellä nyt katsoo joku venetyyppi, niin saa sponsoroida meille uuden vene, jos haluaa. Että soitetaan alekoodiin. Tai alekoodi. Kaikki käy. Nettiveneeseen alekoodina maailmalla. Joo. Ja jos löytyy Turun lähistöltä, niin sit ollaan vielä iloisempi. Mikä? Joo, semmonen taistelu oli siitä.
Katsotaan, mulla on uusi. Joo, siis siinä yllättävää, kun tossa mun tossa viime kalassa, mikä oli 200 grammaa isompi. Toihan oli siis varmaan ihan näkö videolla, varmaan näköisiin jossain kohdassa, mutta se oli 3,6, jos se oli, katoin oikein. Ja se edellinen, mikä tänään sain jo, niin oli 8,5. Ja se ei väijännyt yhtään vastaan. Se niinku tuli kiltisti sieltä ja ei mennyt yhtään karkuun tai niin. Spintupe, en tiedä. Joku... en mä tiedä mikä tää on. Tää on joku flashi varmaan. No siis kaikista motoreista löytyy ihan mistä vaan. Ja pääs tämmönen, mä näin tätä jo alussa, mutta tää paino. Niin erittäin kivasti oikeasti uitoo niinku. Se tosi nopea menee pohjaan, eikä ui niinku missään pinnassa, koska varsinkin tää missä on hauki. Tää pääosin ei mitään muut kuin haukea ja ahventa, jos sitä koittaa etsiä. Niin ne ui siellä pohjassa oikeesti, koska hauellahan ne ei oo silmäluomia, niin nehän ei nyt hirveen pinnalla ainakaan täällä, kun täällä paistaa aurinkoa, se kirkasta koko ajan. Niin ne on siellä pohjassa, ja tää ui siellä pohjassa oikeesti tosi hyvin. Niin tää on oikeesti tosi oppipeli. Ja Elmeri vois ponsstaa lisää. Nehän vois ponsstaa mullekin, kun multahan on tästä toi metallilanka. Hyppäs muuta vitun vuoden ahven tossa. Näetkö, kato. No siis tähän uistimen voi ottaa ihan miten lankaa. Voi ottaa vaikka ahvenista, kun tänään on niitä. Joo. Tää on niinku semmonen, että niinku mä en tiedä mikä siinä oli, että niinku 2-3 vuotta sitten niin ei täältä niinku tullut yhtäkään kalaa. Niinku oikeesti ei yhtäkään kalaa. Ei tullut yhtäkään mitään. Oltiin koko ajan oikeesti kalassa. Ei tullut yhtään mitään. Niinku vuosinakaan. Siis se niinku, olis nyt 2 vuotta sitten, niin alkoi oikeesti tulla kalaa. Niinku per vuosi. Ja sit se niinku, mulla pohjas kiittää. Niin alkoi tulla kalaa. Ja nyt niinku siitä jälkeen niinku oikeesti tulee ihan hyvin kalaa. Me ollaan löyty hyvät spotit täältä. Meillä on vakituinen spotti tässä ihan mökin vieressä melkein. Eikä tarvitse mennä hirveästi tuolla moottorilla, joka säästää bensaa kivasti. Vaikka on aika tämän pieni 4-heppainen kiinni tossa, niin säästää kivasti. Niin paljon bensaa, kun näillä hinnoilla ei hirveästi viittisi bensaa ostaa kuitenkaan, koska ei järjestin viekään mitään. Keskellä tuli kala. Joo. Mutta sehän on niinku tää paikka. Mehän ei oltu oikein täällä ikinä oikein kalastettu vai mitä? Joo. Mut sitten me oltiin niinku tuolla, jos näkyy niinku tuolla kalastamassa. Sitten tämä kyseinen herra, joka sai äskeisen kalan, niin sanoi, että tullaan tänne, täältä tulee hyvin kalaa. Ja ennen juhannusta yhtenä päivänä saatiin 10 haukea täältä näin. Joo. Yhtenä päivänä se oli sillä, että paljon sä sait päivässä? Mä sain 7. Hän sai 7, mä sain 3 haukea. Ja jos joku nyt tänne kommentoi jotain tähän, jos nyt tästä tulee aika video taas, niin sanokaa jotain, miten me voidaan parantaa taas, koska me ei ole mitään niinku ammattilaisia tästä kuvaamisesta kuitenkaan. Tää on meidän periaatteessa toka video, me kuvattiin yksi semmonen vähän rämäsempi, mikä on kuitenkin niin, se on nyt pois sieltä niin julkisesta, mutta että olisiko 5 heittoa ja lähtö? Mitäs sulla on mielipiteitä? 5 heittoa on ihan... Siis meillä on 5 heittoa on semmonen meidän pikku tuurikas. Viime kerralla kun tuli liikat 5 heittoa, niin tuli 3. heittoa, tuli 40 hauki. Eli onko se 5 heittoa? Se on 5 heittoa. Kävi se semmonen, että viikas klipissä mä revin mun uistimen kaislasta pois ja en tiedä miten helvetistä on mahdollista. Mulla kävi toi tismalleen sama. Mulla katkes mun tää peruke tästä uistimesta. Spintupe. Ois mulla taas muuten auki uistime. Pitäisikö mennä etsiä? Se on... Meille ilmanen kalaking-video, niin... Me saatetaan ehkä mennä etsiä tuota uistetta nyt. No niin, nyt on tullut semmonen päätös, että Viljo uistinut tuolla. Meillä on ankkuri tässä ja nyt me lähdetään uistimelle. Ankkuri ylös ja hanaa poika. Vähän kaasu, no niin. Ei tarvi enempää kaasu. Tuu. Vähän kaasu, ei kun pakke. Noin, kato. Onko? Oh. Oi, mikä tuuri. Mitä tossa kävi? Sä veti tosta yhden kaistaan veti ylös tosta. Kato. Se on ton verran se koukku ja toi huiska kiinni toisissaan. Kato.
Se on siitä. Ja tästä. Ja sit tästä lähtin tästä kyllä. Tosa. Lähti koukusta, sit katkes toi rautalanka. Et siinä Ja minä poika. jos haluatte laatua, niin ostakaa spintopäuistimia. Älkää todellakaan ostako noin huonoa. Ihan hyvin ne on. Eli päivän tai illan periaatteessa saldo päivänkin niin yksi sit hauki tuli, emme hirveän kauan oltu, mutta ehkä tuntia oltiin. Eli huomenna tulee vielä lisää videoa. Ja ehkä ylihuomenna. Ja jatko-osa ainakin. Tässä on aika paljon klippejä nyt, niin en tiedä kuinka paljon tässä tulee niinku minuutteina materiaali. Tänään vähän kun te erityisesti tätä katsoa, paljon voi kuvaa huomenna, ei tule hirveän pitkää videoa. Mut joo, huomenna sitä varmaan lisää. No niin, sit videon toista pätkää. Eli nyt on niinku seuraava päivä. Ja nyt aika, nyt on ihan kiva sää itse asiassa. Paistaa aurinko. Lämpö ehkä 8-19. Tulee niinku toista osaa sit tällä meidän videolle. Meikälle tää tämmönen chatterbaitti värinä toimii musta hopea, tämmönen kelta vihertävä. Tos pomppas just hauki tossa. Tässä ottas kiinni siitä. Saa nähdä syökä. Tää voi ainakin matalalla. Itse se toinen, mutta ensimmäinen tällä olisi.